Joo, tässä taas. Ukrainan sodassa sattuu ja tapahtuu. No, yleensä vähän verisesti eikä karmeasti. Mutta täällä on aina jotain tiettyjä asioita, jotka sodassa tapahtuu, jotka muuttaa mahdollisesti sitä tilannetta. Tässähän on, niitä on tapahtunut monta. Alussahan arvioitiin, että Ukraina kukistus muutamassa viikossa. No, se ei tapahtunut. Sitä ajateltiin, että Ukraina voisi pärjätä ja ajaa Venäjän pois. No, sitäkään ei ole kunnolla tapahtunut. Venäjä vaan laittaa lisää lihaa mylly. Ja nyt ollaan sitten talvessa, jossa ei täysin tiedetä, mitä tapahtuu. Jotkut sanoo, että Venäjä tuo pian uutta lihaa niin sanotusti keväällä, kun se saa koulutettua ja muuta ja hyökkää mitä puolella miljoonalla miehellä. Ja sitten sillä se saa voitettua Ukrainan. Toista sanoo, että Ukraina saa kaikki ne raudan, mitä se on kaapannut venäläisiltä ja kunnostanut ja saanut sitä uutta ammuksia ja rautaa tuolta länsimailta, niin sitten se pystyy keväällä sitten hommasta saadaan kunnon lihamylly käyntiin. Mutta tässä ei nyt tiedetä, miten tulee tapahtumaan. Ei tiedetä. Mutta yksi muuttuva tekijä on nähtävästi ollut se, että Ukraina on onnistunut lähettämään lennokkeja, droneja Venäjälle ja tämän lentotuki kohti. Ja yllättävän syvällekin maahan sinänsä, koska ne sijaitsee 600 ja 700 kilometrin päästä Ukrainan hallitsemista alueelta. Eli tässä on ihan mielenkiintoinen tilanne. Ukraina on onnistunut kehittämään lennokkeja, joilla pääsee näin pitkälle viemään kohtalaisesti tuhoa aiheuttavia räjähteitä, ainakin kohtalaisesti. Sinänsä tämä ei yllätä, Ukraina oli Neuvostoliiton aikana niin yksi merkittävä tekijä, joka teki tätä ase- ja ammustuotantoa ja myös kehittyneitä hävittäjäkoneen osia ynnä muita vastaavaa. No, sodan alkaessa 2014 tämä kaikki päättyi, Venäjä joutui vähän ikävää tilanteeseen ja löytämään muita. Mutta kehitys on jatkunut Ukrainassa ja nähtävästi, no, mikä saa enemmän kehittelemään kaikenlaista sotilaallista kuin oikea sota, jossa oikeasti on henki ja maan tulevaisuus kyseessä. Ja ukrainalaiset on päättänyt oppia tässä vaiheessa. Tässä sanotaan, että ne on tehnyt jonkinlaista uusia tiedustelulennokkoihin pohjautuvia laitteita, jotka on lähetetty näihin kohteisiin. Jotkut väittää, että erikoisjoukkoja oli siellä Venäjällä ja ne oli sitten ohjannut näitä maaleja. Tiedä häntä. Sodan sumu on paksua, älkää uskoko mitään, mikä tulee sieltä alueelta, koska me ei voida luottaa täysin, että miten tämä tapahtuu. Varmaan oli vaan se, että Venäjän tukikohdissa räjähti ja hieman tuli tuhoa pommikoneelle ja muille vastaaville sekä jollekin öljyvarastolle jossain päin. Tiedä häntä, mitä muuta on tapahtunut. Ja sinänsä tässä on niin kuin Ukrainalta osoitus, luuletko, että Ukraina jää vaan odottamaan, että sen kaupunkeja tuhotaan sinänsä ja energiainfraa pistetään palasiksi ja yritetään maan niin kuin tehdä katastrofaaliseen tilaa talvea varten, niin että ihmiset jäätyisi ja kuolisi siellä. No, ei se ota sitä maassa makaamalla ja rupeaa vastaamaan tähän. Tietysti tässä on hieman jotkut puhuu, että tässä nyt kiihdytetään tätä konfliktia sinänsä. Niin, mikä yllätys. Eli jotkut pelkää sinänsä, että tästä tulisi melkoista sotkua, koska Venäjä voisi sitten sanoa, että hei, tässä on hyökkäys meidän maaperälle pitkälle ja tässä, että mitä jos se osuu johonkin. Jotkut väitti, että siellä on saattanut ydinaseita olla joissain sinänsä ja sitten kun räjähtää niiden kohdalla, niin tulisi sienipilvi. No, tiedä häntä. Tai Venäjä lavastaisi väärällä lipulla tällaisen, jos se pystyisi havaitsemaan, että nyt on tulossa isku ja sitten katsotaan ydinräjähdys ja sitten voidaan vastata siihen ja bla bla bla. Tiedä häntä. Vähän aikamoinen näkemys sinänsä. Olen vähän epäluuloisesti tähän suhtautumassa. Mutta varmaan vaan, että sota kiihtyy. Nytten mietitään, mitä Venäjä keksii vastatoimenpiteenä. Se on nyt saanut huomata sen, että aha, meidän lentotukikohdat ja muut, jotka oli kaukana Ukrainan rajasta yli 500 kilometrin päässä, niin ne onkin riskinä, että niihinkin voi tulla osumia. Me joudutaan enemmän käyttämään resursseja nyt näiden suojaamiseen ynnä muita vastaavaa. Ja se vaikeuttaa tietysti meidän hyökkäystä, koska nyt ei voida laukoa näitä ohjuksia ja muita vastaavia droneja niin kuin kovin läheltä taaskaan Ukraina. Eli tässä on aina sodan kehitys sinänsä. Jotain uutta tapahtuu. Ensimmäisessäkin maailmansodassa ei se ollut pelkästään sitä syöksyä konekiväritulta ja tykistöä päin. Kyllä ne yritti ja muutti taistelutaktiikkaa koko ajan. Se voitte tutkia sitä itse katsomalla historiallisia kanavia ja muita vastaavia. Tämäkin on muutos tästä tilanteesta. Venäjän armeija, no, se pistetään nyt kokeeseen. Paperilla kaikki näytti hienolta, mutta paljastui aika huonoksi. Ukraina on koulutettu jossain määrin länsimaisten oppien ja aseiden mukaan, vaikka muutostyö oli kesken. Ja se pärjää kohtalaisesti. Ja se rupeaa improvisoimaan itsekin näitä asioita.
Ja sen on venäläiset saanut huomata. Katsotaan nyt, mitä uutta tapahtuu sinänsä. Ainahan se vaan voi mennä pahemmaksi. No, verta vaan valuu lisää maahan ja rautaa palaa ja siviilit kärsii. Toivotaan nyt, että jos Venäjä menettää näitä tukikohtia niin paljon, sillä lentokenttiä ja muita, se ei pysty enää laukaisemaan niin paljon ohjusiskuja. Ja sen ammukset ja kaikki ohjukset alkaa tuhota matkalla ja niitä vähenee niin paljon, että Ukraina voittaa tämän kisan, että se saa korjattua sähköverkkoaan ynnä muita vastaavaa nopeammin, kun Venäjä pystyy tuhoamaan sitä. Ehkä ihmiset selviää talvesta jotenkin paremmin. Toivotaan niin. Tässä kaikki. Jatkuu.